oh my god, oot sä Antti Tuisku? Joo, mie on Antti. Mä oon Tuure, mä oon sun suuri fani. No, kyllähän mie Tuure siuttiin, sä oot se tubettaja. Oi, miten ihanaa, sä tiedät mut. Mut hei, kuule, voisko me vaikka laulaa yhdessä vähän meidän biisejä? No, siullahan ei oo kyllä kuin se yksi biisi, joka kuulostaa ihan minun biiseiltä. Mutta hei, lauletaan vaan! Voit vaikka oppii multa jotain. Okei, kiitos. Ootas, missä mun kännykkä on? Ei kuule haittaa. Sun täytyy kävellä näin, sun täytyy kävellä näin. Jos sua hävetä yhtään, kun kaikki tuijottaa, miten sä kehtaat? En kommentoi. En kommentoi. En kommentoi. En kommentoi. En kommentoi. En kommentoi. Vedän pikku show tässä ajan kulussa. Saisinko mä soittaa sun hanuriin? Lopeta jo, miksi sä oot niin outo? Voisit sä olla normaali? Oi, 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 elämä on julmaa. Mun on pakko tverkkaa, että saisin fyrkkaa. Eikö sua hävetä yhtään, kun kaikki tuijottaa ja jengi huutaa? Mä nään tähti. Mä nään tähti. Apua etkö sä yhtään, häpee, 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 häpee. Kamalaa etkö sä yhtään, häpee, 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 häpee. Ei, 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 en halua tietää. Ei, ei, ei kuule haittaa. Kiitos Antti, oli ihan mahtavaa bailaa sun kanssa. No eipä mitään, kiitos sulle Tuure, miekin opin tästä kuule paljon. Mitä sä tästä mukaan opit? No, mie opin, että ei kannata hävetä itteensä kuule, että teiltä nuorilta on niin paljon opittavaa tässä asiassa. Oi kun ihanaa, ihanaa, että musta oli apua. Kuule, ollaanko nyt kavereita? Joo, ollaan! Jee! Yeah!